toverit Sergei, Ivanov, Boris ja Vladimir olivat kokoontuneet sateisena sunnuntaina hämyiseen veljeskunnan kuulostaan. Heillä oli meneillään ystävämielinen jutustelu tasa-arvoisen leipäkaupan perustamisesta. He vaihtoivat mielipiteitään hyvässä hengessä ja jopa vitsailivat urhoollisuusmitalleja hypistellen. Sergei, Ivanov ja Boris olivat samaa mieltä siitä, että kauppoihin tulee rakentaa matalat leipäjonot, jotta kaikki ylettyisivät kurottamaan leipää tasapuolisesti. Vladimir oli kuitenkin sitä mieltä, että leipähyllyjen tulisi sijaita korkealla, jotta ilkivallanteot ja näpistykset voitaisiin välttää. Vladimir tuohtui tovereilleen, koska he pitivät ideaa tyrmistyttävänä. Vladimir oli pettynyt, sillä hänen ajatuksiaan ei kuunneltu, ja siirtyi syrjään. Lopulta toverukset närkästyivät ja alkoivat nimitellä toisiaan. Naurettiin ulkonäölle, sotilasarvoille ja perhesuhteille. Sanaharkkaa jatkui tovi, ja lopulta Sergei, Ivanov, Boris sekä Vladimir aloittivat mykkäkoulun. He käänsivät selkänsä ja mököttivät. Kukaan ei sanonut mitään. Jokaista harmitti todella, ja he miettivät tykönään aiheuttamansa mielipahaa. Kotvasen pohdittuaan toverit hakivat toisensa katseita anteeksi pyyntö mielessä. Toverit hivuttautuivat lähemmäksi toisiaan ja kääntyivät nöyrästi toisiaan kohti. Lopulta kaikki katsoivat toisiaan silmiin ja taputtivat hyvässä veljellisessä hengessä.